Oppitunti 1. Matkasuunnitelmat. Olen taipuvainen vierailemaan tarkemmissa kohteissa. Huomaa, että haluan vaeltaa, kokeilla katuruokaa, käydä temppeleissä ja ehkä. Kuulostaa uskomattomalta reittisuunnitelmalta. Teillä on varmasti täydellinen esityslista suunnitteilla. Kyllä. Uskon, että jokainen aktiviteetti tarjoaa ainutlaatuisia näkemyksiä paikallisesta En kulttuurista. voisi olla enempää samaa mieltä. Paikallisten makujen kokeminen on seikkailu sinänsä. Onko sinulla suosituksia katuruokasta, jota minun pitäisi kokeilla? Suosittelen maistelemaan paikallisia herkkuja minne ikinä menetkin. Se on paras tapa uppoutua. Kuulostaa ihanalta. Teen luettelon kokeilusta ja todellisesta katuruokasta jokaiselle määränpäähän. Erinomainen idea. En malta odottaa kuulevani herkullisista löytöistäsi. Odotan monia tarinoita, jotka ovat täynnä maukkaita herkkuja ja kulttuuriaarteita. Oppitunti 2. Välttämättömät esineet. Minun on kerättävä tarvittavat tavarat, kunnes matkatavarat palautetaan. Se on helpotus. Toivottavasti se löytyy pian. Oletko ottanut yhteyttä lentoyhtiöön? Minulla on. He vakuuttivat minulle, että saan päivityksiä säännöllisesti. Se on hyvä kuulla. Sillä välin. Onko jotain olennaista, mitä voit lainata? Saatan tarvita muutaman kylpytuotteen ja ehkä asun lähipäiväksi. Lainaan mielelläni sinulle joitain esineitä. Minulla on aina lisävarusteita kaapissani. Kiitos. Tukesi merkitsee paljon varsinkin tämän haitan aikana. Ei ollenkaan. Kaikki kohtaavat matkustushikkoja. Se kaikki on osa seikkailua. Aion säilyttää positiivisen ajattelutavan. Oppitunti 3. Oikeudet ja vapaudet. Baronien oikeudet kattoivat myös Englannin tavallisen kansan muutoksen aikoina. Ehdottomasti. Tällaiset keskustelut oikeuksista tasoittivat tietä demokratialle. On kiehtovaa, kuinka historialliset tapahtumat ovat edelleen muokanneet vapauksiamme tänään. Kyllä, siinä korostetaan edunvalvonnan merkitystä kaikkien kansalaisten oikeuksien turvaamisessa. Onko erityisiä oikeuksia, jotka pidät erityisen tärkeinä? Mielestäni oikeus sananvapauteen on ensiarvoisen tärkeä. Se on demokratian perusta. Olen täysin samaa mieltä. Avoin vuoropuhelu edistää terveitä yhteiskuntia. On tärkeää, että jatkamme näiden oikeuksien puolustamista yhteisöissämme. Ehdottomasti. Minua inspiroivat historialliset henkilöt, jotka taistelivat tällaisten vapauksien puolesta. Oppitunti 4. Markkinointianalyysi. Oletko tarkistanut viimeisimmät markkinointitiedot? Kyllä, meidän pitäisi keskittyä digitaalisiin mainoksiin. Ne tuottavat tällä hetkellä parhaat tulokset. Olen täysin samaa mieltä. Digitaalisesta läsnäolosta on tullut välttämätöntä nykypäivän markkinoilla. Nimenomaan. Kattavuus on laajempi, ja tiettyihin väestöryhmiin kohdistaminen on paljon helpompaa. Onko jokin tietty alusta osoittautunut meille tehokkaimmaksi? Sosiaalisen median kanavat ovat osoittaneet uskomattoman korkeita sitoutumisprosentteja. Se on rohkaisevaa. Meidän pitäisi harkita budjetin kasvattamista näille mainoksille. Minäkin uskon niin. Se voisi houkutella tuotemerkkiimme monipuolisemman yleisön. Valmistellaanko ehdotus esitettäväksi seuraavassa tiimikokouksessamme? Oppitunti 5. Ihanteelliset urapolut. Mikä tahansa tietty alue, johon olet taipuvainen urallasi. Pidän lapsipsykologiaa painopisteenä. Se on uskomattoman vaikuttavaa. Lasten kehityksen ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Todellakin.
Uskon, että se voi auttaa ratkaisemaan erilaisia yhteiskunnallisia kysymyksiä. Mikä inspiroi sinua jatkamaan tätä polkua? Kokemukseni vapaaehtoistyöstä lasten kanssa ovat vaikuttaneet syvästi näkökulmaani. Se on ihanaa. Tosielämän vuorovaikutus tarjoaa usein suurimman oivalluksen. Kyllä. Uskon, että tällä alalla työskenteleminen voisi antaa minulle mahdollisuuden vaikuttaa. Olet varmasti mielekkäällä matkalla. Oppitunti 6. Viestintätaidot. Minulla on vahvat viestintätaidot. Oletko joukkuepelaaja? Ehdottomasti. Viihdyn yhteistyöympäristöissä. Se on ihanaa. Tehokas viestintä on avain menestyksekkääseen tiimiin. Olen samaa mieltä. Avoin vuoropuhelu edistää parempaa tiimityötä ja ymmärrystä. Miltä sinusta tuntuu, että osallistut tiimidynamiikkaan? Uskon voivani tuoda ideoita pöydälle ja tukea samalla muita. Se on arvokas piirre. Ideoiden ja rohkaisun tasapainottaminen voi johtaa hyviin tuloksiin. Kiitos. Löydän todella tyydytystä auttaakseni muita loistamaan. Yhdessä voimme saavuttaa suuria asioita tiimissä. Oppitunti 7. Aseman työmatka. Kuinka kauan kestää yleensä päästä asemalle? Se kestää yleensä noin 30 minuuttia liikenteestä riippuen. Se on melko hallittavissa. Onko työmatka mielestäsi miellyttävä? Useimpina päivinä kyllä. Podcastien kuunteleminen tekee matkasta nautinnollisen. Se on fantastinen idea. Kuuntelen usein musiikkia, mutta podcastit ovat kiinnostavampia. Hyväksytty. Ne voivat muuttaa arkipäivän matkustamisen mahdollisuudeksi oppimiseen. Uskon, että tutkin joitain suosittuja podcast-suosituksia. Sinun pitäisi. Valittavana on niin monia kiehtovia aiheita. Odotan vaivattomia työmatkoja, jotka ovat täynnä kiehtovaa sisältöä. Oppitunti 8. Avoin lähestymistapa. On tärkeää lähestyä tällaisia tilanteita avoimella mielellä. Olen täysin samaa mieltä. Joustavuus voi johtaa odottamattomiin ratkaisuihin. Kyllä, ennakkoluuloton oleminen edistää luovuutta ja innovaatioita. Se on välttämätöntä, varsinkin kun tehdään yhteistyötä erilaisten tiimien kanssa. Oletko koskaan kokenut tilannetta, jossa ennakkoluulottomuus johti menestykseen? Varmasti. Projektin aikana erilaisten näkökulmien omaksuminen rikasti lopputuotettamme valtavasti. Se on inspiroivaa. Se osoittaa eri näkökulmien arvostamisen tärkeyden. Nimenomaan. Kannustakaamme tätä ajattelutapaa tulevissa pyrkimyksissämme. Epäilemättä. Yhteistyöhenki voi muuttaa haasteet mahdollisuuksiksi. Oppitunti 9. Kulttuurinen upotus. Aion uppoutua erilaisiin kulttuureihin matkoillani. Kuulostaa upealta kokemukselta. Mistä kulttuureista olet erityisen kiinnostunut? Olen innokas kokemaan sekä Aasian että Etelä-Amerikan elinvoimaiset perinteet. Nämä alueet tarjoavat niin rikkaita historioita ja erilaisia tapoja. Ehdottomasti. Haluan kokeilla paikallisia ruokia ja osallistua perinteisiin festivaaleihin. Ruoka on yksi parhaista tavoista olla yhteydessä kulttuuriin. Oletko maistanut kansainvälisiä ruokia aiemmin? Kyllä. Nautin aidosta thaimaalaisesta kurrista ja perulaisesta cevicheestä. Molemmat olivat jumalallisia. Melko houkutteleva. Haluaisin liittyä sinuun tällaisiin kulinaarisiin seikkailuihin. Meidän pitäisi ehdottomasti suunnitella matka yhdessä.
Uusien kulttuurien tutkiminen on aina parempi kumppanin kanssa. Oppitunti 10. Elämän tasapainottaminen. Kyse on tasapainon löytämisestä ja tietoisuudesta sen mahdollisista vaikutuksista. Melko oivaltava. Tasapainon ylläpitäminen on usein haaste tämän päivän nopeatempoisessa maailmassa. Todellakin on otettava huomioon sekä ammatilliset että henkilökohtaiset sitoumukset. Olen samaa mieltä. Miten varmistat, että pysyt tasapainossa elämässäsi? Priorisoin tehtäväni ja varaan aikaa rentoutumiseen. Se on viisasta. Itsehoito on välttämätöntä henkisen ja fyysisen terveyden ylläpitämiseksi. Ehdottomasti. Entä sinä? Miten pidät elämäsi tasapainossa? Yritän viettää aikaa harrastuksiin ja sosiaaliseen vuorovaikutukseen työaikatauluni keskellä. Se kuulostaa terveelliseltä lähestymistavalta. Harrastukset varmasti nuorentavat henkeä. Oppitunti 11. Kilpailukykyiset oivallukset. Tiedottaminen etukäteen voi antaa meille kilpailuetua. Ehdottomasti. Valmistautuminen antaa meille mahdollisuuden ennakoida haasteita hyvin. Miten ehdotat, että keräämme tarvittavat tiedot tehokkaasti? Voisimme tehdä perusteellisen markkinatutkimuksen ja analysoida trendejä. Kuulostaa järkevältä. Markkinoiden aukkojen tunnistaminen voi johtaa innovatiivisiin strategioihin. Kyllä. Yhteistyö tiimin kanssa voisi auttaa meitä keräämään monipuolisia oivalluksia. Pidän siitä, miten ajattelet. Ryhmäideoriihistunnot tuottavat usein hyviä ideoita. Ehdottomasti. Jokainen tiimin jäsen voi antaa erilaisia näkökulmia. Järjestämme pian tapaaminen keskustelemaan lähestymistavastamme. Oppitunti 12. Häävalmistelut. Susan tarvitsee jotain lainattua, hänellä on äitinsä korut. Tuo on ihanaa. Tunteellinen kappale lisää tilaisuuteen erityisen kosketuksen. Todellakin! Korut sisältävät usein henkilökohtaisia tarinoita ja tunteita. Oletko nähnyt, mitä muuta hän aikoo käyttää? Uskon, että hän valitsee yksinkertaisen, mutta tyylikkään puvun. Kuulostaa kauniilta. Joskus yksinkertaisuus on silmiinpistävämpää. Ehdottomasti, sen avulla lisävarusteet loistavat pitäen samalla keskittymisen häneen. Hyvin totta. Oletko miettinyt, mitä pukeudut häihin? Harkitsen klassista pukua, ajatonta ja tyylikästä. Oppitunti 13. Uudet toimialan oivallukset. Teollisuus on uusi amerikkalaisessa kokemuksessa, keskittyen täydelliseen vaikutusvaltaan taloudelliseen ja poliittiseen. Kiehtovaa. Se heijastaa sitä, miten yritykset kehittyvät vastauksena yhteiskunnallisiin muutoksiin. Todellakin. Taloustieteen ja politiikan risteys on ratkaisevan tärkeä markkinoiden dynamiikan ymmärtämiseksi. Mitkä ovat mielestäsi tärkeimmät tekijät, jotka ohjaavat tätä kehitystä? Teknologialla on merkittävä rooli, se mahdollistaa ketterät mukautukset ja innovaatiot. Ehdottomasti. Digitaaliset alustat ovat muuttaneet yritysten toimintaa. Oletko havainnut, että jokin tietty toimiala johtaa tätä muutosta? Kyllä, uusiutuvan energian ala on edistynyt merkittävästi. Se on lupaavaa. Investointi kestäviin toimintatapoihin on tulevaisuuden kannalta elintärkeää. Oppitunti 14. Kulinaariset suunnitelmat. Ajattelin tehdä erilaisia alkupaloja, pääruokaa ja jälkiruokaa kokoontumista varten. Se kuulostaa herkulliselta. Oletko päättänyt erityisistä ruokalajeista, jotka haluat valmistaa? Harkitsen täytettyjä sieniä alkupaloiksi, runsasta lasagnea pääruoaksi
ja juustokakkua jälkiruoksi. Erinomaiset valinnat. Jokainen ruokalaji tarjoaa ihastuttavan sekoituksen makuja. Toivottavasti kaikki nauttivat niistä. Ruoanlaitto ystäville on aina palkitsevaa. Todellakin. Ruoan jakamisen ilo voi tuoda ihmisiä lähemmäksi toisiaan. Entä juomat? Onko ideoita siitä, mitä palvella? Valikoima viinejä ja ehkä virkistäviä moktaileja täydentäisi ateriaa kauniisti. Ihana idea. Varmistamme, että luomme ikimuistoisen ruokailukokemuksen. Oppitunti 15. Ruoanlaiton perusteet. Ripaus suolaa. Sain sen. Entä juusto? Tarvitsemmeko mitään? Kyllä. Juusto on ratkaisevan tärkeä monien ruokien makujen parantamiseksi. Minkä tyyppistä juustoa suosittelet ateriallemme? Mielestäni mozzarella olisi ihana lasagnessa, kun taas parmesan voi lisätä rikkautta. Hienoja valintoja. Rakastan mozzarellan kermaista rakennetta. Nimenomaan. Se sulaa kauniisti ja lisää ihanaa venytystä. Pitäisikö meidän harkita myös juustolautasia alkupaloille? Ehdottomasti. Erilaiset juustot yhdistettynä hedelmiin olisivat ihastuttavia. Otan muutaman vaihtoehdon kaupasta. Oppitunti 16. Joogakokemukset. Oletko koskaan käynyt joogatunnin? Kyllä, minulla on. Se on uskomattoman rentouttava ja virkistävä. En ole vielä kokeillut sitä. Mikä on mielestäsi hyödyllisintä? Keskittyminen tietoisuuteen ja hengitykseen on parantanut huomattavasti yleistä hyvinvointiani. Se kuulostaa erittäin houkuttelevalta. Tarvitsisin vähän rentoutumista elämässäni. Suosittelen lämpimästi osallistumista luokkaan tukevan ohjaajan kanssa. Se tarjoaa opastusta. Uskon, että kokeilen sitä pian. Et tule katumaan sitä. Jooga voi olla hieno pako päivittäisestä stressistä. Odotan sitä innolla. Ehkä voisimme joskus osallistua yhdessä. Oppitunti 17. Kuninkaalliset näkymät. Kuninkaallisen perheen asuinpaikka avattiin ensimmäisen kerran yleisölle 1990-luvulla. Se on kiehtovaa. Sen on täytynyt herättää paljon kiinnostusta matkailijoiden keskuudessa. Todellakin. Kuninkaallinen historia ja perinteet kiehtovat ihmisiä usein. Näen sen. Tällaisten historiallisten paikkojen tutkiminen tarjoaa ainutlaatuisen katsauksen kulttuuriin. Onko sinulla ollut mahdollisuus vierailla kuninkaallisissa asunnoissa? Kyllä, kiertelin Buckinghamin palatsia viime kesänä. Se oli upea. Lyön vetoa, että se oli. Arkkitehtuuri ja puutarhat ovat yksinkertaisesti upeita. Jokainen huone kertoo oman tarinansa historiasta ja loistosta. Haluaisin nähdä sen jonain päivänä. Ehkä voimme suunnitella matkan yhdessä. Oppitunti 18. Parafrasointitaidot. Omalla parafraasillani samasta lausunnosta yritän selventää kantaamme. Se on älykäs strategia. Selkeä viestintä on avainasemassa kaikissa keskusteluissa. Kyllä. Se varmistaa, että kaikki osapuolet ymmärtävät viestin taustalla olevan tarkoituksen. Oletko harkinnut esimerkkien käyttöä havainnollistamaan pointtiasi? Minulla on. Tosielämän esimerkit tekevät käsitteistä usein suhteellisempia. Nimenomaan. Se vahvistaa väitettä ja houkuttelee yleisöä tehokkaasti. Tarkennan lausuntojani varmistaakseni, että ne ovat selkeitä ja vaikuttavia. Olen varma, että pidät upean esityksen. Kiitos.
Kannustuksesi motivoi minua pyrkimään huippuosaamiseen. Oppitunti 19. Seikkailut taivaalla. Kuulitko lentomatkasta? Se oli melkoinen kokemus. Todellako? Mitä tapahtui? Hänen täytyi lentää lähellä Grimspin kaupunkia ja sai valita ystävän lähtemään mukaan. Kuulostaa jännittävältä. Menitkö jonkun mielenkiintoisen kanssa? Kyllä! Me molemmat nautimme uusien paikkojen tutkimisesta, joten se oli täydellinen valinta. Mikä oli lennon kohokohta? Näkymät ylhäältä olivat aivan henkeäs alpaavia. Voin vain kuvitella. Maisemien yläpuolella lentäminen tuntuu surrealistiselta. Se todella tekee! Pilvet näyttivät ikkunastamme pörröiseltä puuvillakarkilta. Oppitunti 20. Hienovarainen tuttavuus. Se on loistava valinta. Mihin aikaan meidän pitäisi tavata siellä? Entä jos tapaisimme kello 10? Näin voimme napata kahvin etukäteen. Täydellinen! Arvostan päivän aloittamista kofeiinilla. Minäkin. Se asettaa sävyn koko päivälle. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty kahvila? Ajattelin kadulla olevaa. Heillä on upeita leivonnaisia. Se jossa on viihtyisä ilmapiiri. Kuulostaa ihastuttavalta. Kyllä. Se on upea paikka rentoutua ennen sukeltamista tapahtumaan. Se saa minut vieläkin innostumaan. Laadaanko luettelo kysymyksistä, joita esitämme kokouksessa? Oppitunti 21. Autoteollisuuden edut. Nämä ihmiset tekevät korjauksia tai parannuksia autoihinsa. Tietysti tämä on hyödyllinen harrastus, mutta se voi joskus johtaa odottamattomiin komplikaatioihin, eikö niin? Ehdottomasti. Uskon, että näpertelystä voi tulla ylivoimaista, jos asiat menevät pieleen. Todellakin. Hauskan harrastuksen ja turhauttavan projektin välillä on hieno raja. Oletko koskaan yrittänyt korjata jotain itse? Yritin vaihtaa autoni öljyä kerran, sanotaan vain, että se ei päättynyt hyvin. Kuulostaa melkoiselta kokemukselta. Mitä tapahtui? Unohdin laittaa korkin takaisin päälle ja päädyin öljyvesiputoukseen ajotielleni. Voi ei. Kuulostaa todella liukkaalta tilanteelta. Oppitunti 22. Unella on merkitystä. Se on hyvä ajattelutapa. Entä nukkuminen? Saatko tarpeeksi? Olen yrittänyt priorisoida riittävää lepoa, mutta se voi olla haastavaa. Ymmärrän. Työn ja rentoutumisen tasapainottaminen on usein vaikeaa. Nimenomaan. Joskus mieleni kilpailee tehtävien kanssa, vaikka yritän nukkua. Voin samaistua. Onko sinulla tekniikoita levollisuuden parantamiseksi? Kyllä. Mielestäni kirjan lukeminen ennen nukkumaan menoa voi auttaa rauhoittamaan ajatuksiani. Se on loistava idea. Käännyn usein meditaatioon mieleni helpottamiseksi. Meditaatio on erinomainen harjoitus. Ehkä meidän pitäisi kokeilla sitä joskus yhdessä. Haluaisin sitä. Siitä voi tulla uusi yörutiini. Oppitunti 23. Antiikkihuonekalut. Rakastan antiikkihuonekaluja. Sillä on niin paljon luonnetta ja historiaa. Olen täysin samaa mieltä. Jokainen kappale kertoo ainutlaatuisen tarinan. Nimenomaan. Minua kiinnostaa menneiden aikakausien käsityötaito. Minäkin. Antiikkihuonekalujen yksityiskohdat ovat usein hienoja. Oletko koskaan harkinnut palojen palauttamista? Olen ajatellut sitä. Elämän palauttaminen vanhoihin huonekaluihin olisi niin tyydyttävää.
Se todella olisi! Lisäksi voit luoda jotain todella henkilökohtaista. Kuvittele ylpeyttä sanoa, palautin sen. Se on ihana ajatus. Ehkä voisimme löytää projektin, jonka parissa työskentelemme yhdessä. Oppitunti 24. Kuntotavoitteet. Haluan ehdottomasti rakentaa voimaani ja lisätä lihasmassaa. Se on erinomainen tavoite. Painojen nostaminen voi auttaa siinä merkittävästi. Ehdottomasti. Olen tutkinut tehokkaita voimaharjoitteluohjelmia. Oletko harkinnut myös vastustusharjoittelun kokeilemista? Kyllä. Uskon, että se täydentää painonnostoa täydellisesti. Nimenomaan. Molempien yhdistäminen voi tuottaa vielä parempia tuloksia. Millä muilla tavoilla voidaan rakentaa voimaa tehokkaasti? Johdonmukaisuus on avainasemassa. On myös tärkeää ylläpitää tasapainoista ruokavaliota. Olen täysin samaa mieltä. Ravitsemuksella on keskeinen rooli kuntotavoitteiden tukemisessa. Oppitunti 25. Haasteiden voittaminen. Minäkin. Onko vinkkejä sen voittamiseen? Menestyksen visualisointi ennen esitystä voi olla varsin tehokasta. Se on loistava idea. Positiivinen visualisointi voi lisätä luottamusta. Ehdottomasti. On yllättävää, kuinka voimakas mielemme voi olla. Oletko kokeillut tätä tekniikkaa aiemmin? Kyllä. Se on auttanut minua esityksissä ja jopa urheilutapahtumissa. Minun pitäisi sisällyttää tämä rutiiniini ennen tärkeitä kokouksia. Kuulostaa fantastiselta suunnitelmalta. Se voi selventää tavoitteitasi ja lisätä moraalia. Kiitos neuvoista. Yhdessä voittakaamme pelkomme. Oppitunti 26. Podcast-maraton. Pidän sen mielessä. Olen innoissani voidessani aloittaa podcast-maratonini kotona. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä aiheita käsittelet podcasteissasi? Aion tutkia erilaisia aiheita, mukaan lukien henkilökohtainen kehitys ja matkustaminen. Molemmat ovat erinomaisia teemoja. He voivat inspiroida ja kertoa kuuntelijoillesi. Nimenomaan. Olen innokas kuulemaan erilaisia näkökulmia näihin aiheisiin. Aiotko kutsua vieraita podcastiisi? Kyllä. Uskon, että vierashaastattelut lisäävät sisältöön syvyyttä ja monimuotoisuutta. Se on hieno strategia. Se pitää sisällön tuoreena ja kiinnostavana. Toivon lanseeraavani sen ensi kuussa. Oppitunti 27. Hyödyllinen kohtaaminen. Eräänä päivänä tyttö tuli luokseni ja sanoi olevansa eksynyt. Hän ei löytänyt tiensä englanninkieliseen luokkaansa. Voi rakas! Miten autoit häntä? Tarjouduin rauhallisesti kävelemään häntä sinne. Kävi ilmi, että olimme molemmat matkalla samaan suuntaan. Mikä satunnainen kohtaaminen? Kävitkö mukavaa keskustelua matkalla? Me teimme! Se auttoi häntä tuntemaan vähemmän ahdistusta eksymisestä. Se on fantastista. On aina sydäntä lämmittävää ojentaa käsi apua tarvitseville. Nimenomaan. Se muistutti minua ystävällisyyden merkityksestä jokapäiväisessä elämässämme. Ystävällisyys voi luoda yhteyksiä jopa muukalaisten kanssa. Todellakin. Joskus yksinkertaisimmat eleet voivat tehdä suurimman eron. Oppitunti 28. Kääntäjän haasteet. Kääntäjä haavoittui vakavasti. Hänen japaninkielinen kääntäjänsä puukotettiin kuoliaaksi. Se on järkyttävää. Käännöstyöhön liittyvät olosuhteet voivat olla vaarallisia. Todellakin. Vaikuttaa siltä,
että työ asettaa yksilöt usein haavoittuviin asemiin. Kyllä, heillä on kuitenkin kriittinen rooli kulttuuristen aukkojen poistamisessa. Heidän panoksensa ovat korvaamattomia etenkin konfliktitilanteissa. Se on monimutkainen ala, joka vaatii paitsi taitoa myös rohkeutta. Mietin usein, miten kääntäjät hallitsevat tällaisten ympäristöjen paineita. Sen täytyy olla uskomattoman haastavaa, mutta monet tekevät sen omistautumisesta. Muistakaamme heidän uhrauksensa ja ajakaamme turvallisempien työolojen puolesta. Oppitunti 29. Seikkailu odottaa. Olen niin innoissani ensi viikon matkastamme. Minäkin. Oletko alkanut pakata? Minulla on todellakin, mutta minulla näyttää olevan pieni ongelma. Mikä ongelma se voisi olla? En löydä matkatyynyäni, se näyttää kadonneen ohueseen ilmaan. Ehkä se on päättänyt aloittaa oman seikkailunsa ilman sinua. Nyt se olisi juonenkäänne, saatan tarvita uuden varmistaakseni mukavuuteni matkan aikana. Mukavuus on välttämätöntä, varsinkin kun yritetään nukkua liikkuvalla ajoneuvolla. Luuletko, että matkatyyny palaa omasta tahdostaan? Oppitunti 30. Kulinaariset kokeet. Minua on viime aikoina kiehtonut naudanlihan ja italialaisen mausteen yhdistelmä. Minun on kokeiltava sitä seuraavalla kerralla. Mitä yleensä valmistat sen kanssa? Normaalisti tekisin herkullisen pastaruuan. Se lisää merkittävää makua. Pasta naudanlihalla. Nyt se kuulostaa kiehtovalta. Minun on tiedusteltava reseptistäsi. Olen iloinen voidessani jakaa sen, minun on kuitenkin varoitettava teitä, se vaatii jonkin verran taitoa. Mikään kulinaarinen haaste ei ole minulle liian pelottava. Suhtaudun myönteisesti mahdollisuuteen kokeilla. Saatat huomata, että se on haastavampaa kuin miltä näyttää. Salaisuus on mausteiden tasapainottamisessa oikein. Luotan sanaasi, tietäen sinut, sen täytyy olla ihastuttavaa. Ehkä voisin näyttää taitojani keittiössä eräänä iltana. Oppitunti 31. Musiikilliset oivallukset. Olen huomannut, että tyypillisesti amerikkalaisia kappaleita on saatavilla hyvin vähän. Se on totta. Näyttää siltä, että useimmat ovat joko liian moderneja tai liian perinteisiä. Huomasin kuitenkin, että Foster tarjosi monia kappaleita, jotka ilmaisivat 1800-luvun elämää. Se lisää varmasti kiehtovan kerroksen historiaa musiikkiin. Mitä kappaleita olet löytänyt? Yksi huomionarvoinen kappale on Voi, Susanna. Se todella kiteyttää tuon aikakauden hengen. Olen kuullut siitä. Melodia on melko tarttuva. Todellakin, se on. Fosterin sävelet herättävät nostalgisen tunteen, joka kuljettaa sinut ajassa taaksepäin. On hämmästyttävää, kuinka musiikki voi vaikuttaa tunteisiimme ja muistoihimme. Hyvin paljon. Oletko harkinnut tutkia lisää tästä musiikin aikakaudesta? Oppitunti 32. Lomajännitys. Monet ihmiset menevät lomalle kesällä. Se on oikein! Se on ihanteellinen aika rentoutua ja tutustua uusiin kohteisiin. Meilläkin vietetään kesälomaa koulusta ensi viikolla. Kuinka upeaa! Onko sinulla erityisiä suunnitelmia mielessä? Todellakin. Toivon pääseväni käymään vuorilla ja nauttimaan raikkaasta ilmasta. Kuulostaa ihanalta. Olen aina halunnut patikoida vuorilla. Sinun pitäisi liittyä minuun. Se on muistamisen arvoinen seikkailu. Olisin erittäin kiinnostunut hyväksymään kutsusi.
Fantastinen! Voimme myös nauttia nuotioaterioita tähtien alla. Oppitunti 33. Kulinaarinen toveruus. Se on totta. Voimme vain nauttia ruuasta toistemme seurassa. Ruoka maistuu todellakin paremmalta jaettuna. Mistä ehdotat, että aloitamme? Ehdotan, että aloitamme ihanalla juustolautasella. Se on aina hitti. Erinomainen valinta. Minkä tyyppisiä juustoja sisällytämme? Ehdotan cheddaria, brietä ja ehkä vuohenjuustoa vaihtelun vuoksi. Nämä valinnat ovat herkullisia, tuon hedelmiä heidän mukanaan. Hedelmät lisäisivät ihastuttavan kontrastin. Kuinka upean juhlan luomme. Täytyy myöntää, että odotan innolla tätä kulinaarista kokousta. Niin kuin minäkin! Se on upea ilta täynnä naurua ja makua. Oppitunti 34. Lämmin vastaanotto. Hyvää huomenta. Kyllä, olen uusi. Nimeni on Emili. Liityin juuri yritykseen viime viikolla. Tervetuloa. On hienoa, että keskuudessamme on tuoreet kasvot. Millainen kokemuksesi on tähän mennessä ollut? Kiitos. Kaikki ovat olleet uskomattoman vieraanvaraisia, mikä tekee sijoittumisesta paljon helpompaa. Se on fantastista. Jos tarvitset apua, älä epäröi kysyä. Arvostan ystävällisyyttäsi. Opettelen edelleen köysiä, mutta olen innokas sopeutumaan. Sopeutuminen vie aikaa, ja on täysin normaalia tuntea olosi hieman ylikuormitetuksi. Olen samaa mieltä. Olen päättänyt tarttua tuleviin haasteisiin. Se on henki. Yhdessä voimme luoda tukevan ympäristön toisillemme. Nimenomaan. Olen innoissani siitä, että saan tuntea kaikki paremmin ajan myötä. Oppitunti 35. Matkaoivallukset. Hei! Kuulin, että suunnittelet matkaa. Tarvitsetko matkavinkkejä? Se on erittäin ystävällistä tarjota. Olisin kiitollinen kaikista neuvoista, joita voit antaa. Varmasti. Varmista ensin, että sinulla on tarkistuslista, jotta vältät välttämättömien esineiden unohtamisen. Tarkistuslista? Se on loistava idea. Unohdan usein asioita, kun minulla on kiire. Se tapahtuu parhaimmille meistä. Monipuolisten vaatteiden pakkaaminen voi myös säästää tilaa matkalaukussa. Monipuoliset vaatteet todellakin. Harkitsen tätä valmistellessani. Älä myöskään unohda asiakirjojen, kuten passin, merkitystä. Minulla on taipumus jättää huomiotta tällaiset pienet yksityiskohdat. Kiitos muistutuksesta. Ilo, nauti matkastasi ja kysy rohkeasti, tarvitsetko lisäapua.